Ja vihreät kortit, niin tytöillä oli numero 11. Hyvä Ertta! Ja pojista numero 38. No onneksi olkoon. Ja sitten ei muuta kuin reilut huudet vaan. Viran huudetaan. Pojat! Hei! Viran huudetaan. Noniin. Vaikka vähän hävisitte, silti hyvin pelasitte, mutta pistä meille, futisfestareille, me voitetaan aina, se mieleesi paina. Hei, hei, hei! Voito vei! Semmo painetaan mieleen. Siis kapteeni perään, kapteeni perään. No, kiitoksia. Kiitos. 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 Ei muuta kuin hyvä peli, hyvä peli, hyvä peli. Mene kättä.